saa näitä se onnentyö. Ruokamyyjille tiedoksi. Aletaan tehdä turvatarkastuksia. Kiitos. Joo. Missä sä näit? Näit sä se onnenpyörällä jossain? Täällä ei oo mitään, kävelään tänne päin. Tää sä pyydät äiti. Nyt se äiti pitää olla siellä kioskissa, kun ne tekee niitä ruokatarkastuksia. Ja nyt se äitin pitää olla siellä kioskissa. ตอนนี้huomio นะคะกรมการดูแลความปลอดภัยนะคะได้มาเช็คแม่ค้าทุกท่านนะคะเพราะว่าเราจะเปิดการขายเนี่ยตามกฎหมายคือ10 โมงนะคะซึ่งแต่ละร้านแต่ละเต็นท์นะคะอาจจะยังไม่ได้ทำตามกฎนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องช่วยกันนะคะให้ทำตามกฎจนกว่าเขาจะอนุญาตนะคะทุกร้านนะคะขอบคุณมากค่ะ Ai etikö tästä ympyrää? Etikö tästä onnenpyörää? เนื่องจากตอนนี้เรายังไม่สามารถเปิดงานได้นะคะพิธีการตั้งแต่ 10 โมงก็ยังเริ่มไม่ได้นะคะเนื่องจากการตรวจของแต่ละเต็นท์นะคะยังไม่ผ่านนะคะก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องแม่ค้าทุกท่านนะคะให้ทำตามกฎของที่เราแจ้งไปนะคะว่าต้องทำอะไรบ้างในส่วนไหนนะคะเพื่อจะได้การเปิดงานจะได้ไปตามลำดับนะคะขอบคุณค่ะ Mitä että? Ei kuulu tällainen meteli, mutta... Joo, me katsoo sinne lähellä tuossa aloitetta. Tai jatketaan olemaan. Mennään katsoa lähemmäs. Jos sä luulet, että ne on suklaata, niin mä luulen, että ne ei ole suklaata. Mä voin kysyä vähän mitä ne on. Kokonaan. Mitä? Nyt tulee se jo meidän suosikkilä. Örsi Älä näy sitä silmää. Mennään täältä kävelemään. Jos sä saat niitä kiinni, niin varaudu siihen, että ne tökkää sua nopaa. Ei ne nyt... Olisit, se on ihan tässä lähellä.